Ja tervetuloa pyörimään! Eli raivaamaan. No niin, terve vaan taas kaikille ja tervetuloa taimikonhoitotyömaalle. Eli tässä on jo vähän varttuneempi taimikko. Ehkä sitä pitäisi tehdä taimikonhoito kautta perkaus. Ja kyseessä on pieni kuusi taimikko. Ja tavoitehan tänne tietysti on laittaa se 1800 kuusta jättää pystyy. Joka paikassa ei pysty niin paljon jättää, niin sitten jätetään muuta puuta sitten tilalle. Täällä on koivua, mäntyä ja silmän kantamattomia leppää ja pajua ja tervaleppää. Mutta ei mitään, minä koitan tällä kertaa, kun mulla tuosta kypärästä hajosi se action-kameran kiinnike, niin laitoin tuohon raivuri kahvaan tuommoisen telineen, niin katsotaan miten me saadaan se siihen suunnattua sitten ja katsotaan vähän mitä ihmettä minä täällä touhua. Minä vetäsen pienen välipalan tässä naamariin ja sen jälkeen pääsette raivurin kyytiin.
Yeah.
paistaa ja sahat laulaa ja linnut laulaa. Sisiliskoja ja kärmeitä vilisee ympäriinsä, mutta ei anneta se häiritä. Minä rupeen tätä videoa lopettelemaan tästä taimikoharvennustyömaalta tähän. Rupeen evästauolle. Mulla on kattila mukana ja jos me saadaan tätä auki. Kattila mukana ja kaasua. Kaasukeitin. Sitten on kylmälaukussa. Eilen tehtyä paistettua jauhelihaa ja kukkakaalia, parsakaalia ja ihan pikkusen täysjyvä pastaa. Niin. Pidän tässä ruokatauon ja rupean lopettelemaan tätä videoa, mutta en tästä taimikoharvennuskohteelta nyt enempää kuvia ota. Eli rupean nyt syömään ja pistän kamerat kiinni ja jatkan sitten täällä hommia. Mä saan tän tänään valmiiksi tän kuvion ja sit siirryn tohon seuraavalle palstalle, mikä on jatkoa tälle ja se onkin sitten varhaisperkausta ja sitä onkin sitten hehtaaritolkulla. Ja sitten kun ne varhaisperkaukset saadaan tehtyä, niin molemmilla puolilla tätä kuvioa on sitten vielä ennakkoraivuuta. 4 hehtaaria oli helppoa ja 3 hehtaaria oli vaikeeta. Eli kyllä täällä nyt aikaa saa vielä viettää tällä kuviolla kautta palstaryppäällä. Mutta minä kiitän oikein paljon kaikkia, jos olette jaksanut tänne sitten katsoa ja laittakaa ihmistä peukkua ylös tai alas ja kommenttia ja kanavaa tietysti tilauksia, jos tämmöinen sisältö kiinnostaa. Tässä nyt jonkun verran näitä raivuuvideoita tulee. Tulee nyt vähän muutakin ja mutta en tiedä, ei ajatus nyt ei oikein luista, niin minä rupeen syömään ja päästän teidän pois. Ei mitään. Nauttikaa kesäpäivästä ja kesäilmasta. Tai kevättähän tää vielä on. Täälläkin on paikotelle vielä lunta jossain kohtaa 30 senttiä. Ja suurimmassa osassa ei ole taas ollenkaan. Kyllä täällä lämmin tulee. Täällä on urheilujuomaa, suolaa ja hunajaa. Mutta joo, minä rupean syömään ja päästän teidän pois, niin ei tarvitse kuunnella tätä minun höpinääni. Ei mitään, kaikkea hyvää kaikille ja palaillaan. Se on moi.